kansalainen. Kukaan toinen ei oo samanlainen. Antisankarin kriteerit täyttävä laiska manselainen. Huono tappeleen ja laihemman puoleinen. Eli jos sä hakkaat mut, niin mä hakkaan sun naisen. On niin UG, ettei kukaan tiedä ees mun nimeen. Paitsi Tampereen pocket ei oo kuulemma hetken asiaa ineen. Kun heidän mestassa ei sovi omien juomien nauttiminen. Saatikka sitten se budin polttaminen. Mutta älä käsitä väärin, on sun lepponen kaveri. Ihmetyttääkin tiettyjen räppärien manerit. Pitää aina olla boostamassa ekoo. Pakko päästä päteen saada vähän huomioo. Yes show, Tapsa hoitaa hommat smoothisti. Pimeessä nurkkapöydäs ottamassa lungisti. Joskus sekä radalla että pihalla. Mutta hei bitch, mä asunkin ratapihalla. TRE, alue 03. Tapsa torni ikkunasta tsekkailemassa pihalle. Monta päivää sisällä jumitusta ja lievä turhautuminen. Ja koot se mies kuvaa hyvin meikä rahatilante. Pikku hiljaa siinä iässä, että rupee hävettää. Soitella äidille, pystykö massi lähettää. Välillä henkinen murtuminen on melko lähellä. Kun kaapissakin vittu taiteltava luurakojärjestelmä. Vuosin sarkasmi on pikku hiljaa turmellu mun mielen. Mustanut aivot ja terottaa mun kielen. Mut jep, silti meikä poika korjaten sadon. On paras täydellinen ja kaiken lisäksi vielä vaatimaton. Tapsa hoitaa hommat smoothisti. Tapsa hoitaa hommat.